Moi. Tekstus. Mitä täällä? Missä täällä on Siis takana. Älä ota kiinni siitä missään nimessä. Enää. Painaa paljon. Pommeja! Valmistettiin maa. Mikä siellä on? Pommeja! Mihin keinoin meni? Se on tuolla plusmerkissä nyt ylös. Niin tuolla. Pois! Kamala otus. Onks keinoinen tuolla huoneessa, missä toi laseri? Ei. No toi, niinku, tästä ylöspäin on plusmerkkimuinen. Niin Eikö se enää tänne? Ei. Vaikka puhuu täällä vaan. Ei yhtään. Tai en mä tiedä näkeekö se, mutta ei se pystyy iskettämään. Ei. Älä helvetti hajota sitä. Voi perke. Ylinen. Täällä itse mun juhlan. Mikä se oli? Meni joku mukinkaan. Täällä on rahaa täällä hyllyllä, missä sulla on piilossa. Mitä vittua täällä tapahtuu? Monstereita. Et osu. Älä huudas. Kyllä se osui. Ankka. Ankka on ystävä. Kunhan ei koske Ankkaan, niin kaikki hyvin. Quack. Quack. Kaikki oli korissa. Quack. Ankka on ystävä. Hei, me tarvitaan vielä toinen extraction. Meiltä puuttuu toinen extraction niin kokonaan. No tiedetään. Tsekkaa, että olisiko toi hiilin saanut extraction jälkeen. Quack. Oliko mies vittu piiloon? Ei vitu lankka. Mä teen, kyllä se jossain kohtaa vasta. Varokaa, varokaa. Oi tarpeeksi voitu hypätä hyllyyn piiloon tällä rektolla. Se on limanen. Vittu mikä näköinen.